tulla Sounitien leikkari, Metsärinteen kadun leikkarille vähän skeittaamaan, mutta täällä oli taas pedejä ja ei ole asfalttia. Nytten pysähdytään Veetillä. Luulisin, että Bromani olisi kotonaan, mutta se on Veetillä jo. Tää vittua. Niin kun on kännissä, niin mä tajun silleen, että mä en muista kaikkea siitä tilasta. Mulla on joku blackout-osa siellä. Mikä vitun biisi soi? Mitä jätkät? Onko skeitti löytynyt? En mä oon katsoa. Blackout on. Onko sulla röökiä? Onhan mulla. Kato tää hullu mööni. Se on hullu. Juu. Vai se on. Siinä oikeesti on niitä samoja aineita, mutta... Ei vittu, Topias menee tuolla. No way! Katsotaan. No eihän ole. Ei vittu saa. Ehkä se on... Se on Topi. Mitä sun gay instinct sanoo? Gay instinctit. Joo. Zombi? No ei kun onko se Topias vai ei? On. Jos mä ikinä julkaisin tän videon YouTubeen ja Topias näkee sen. Onko sulla terveisiä? Terveisiä. Mä en nähnyt ketään sen näköistä jätkää koko kevään aikana tässä, kun mä oon täällä ollut. Mitä? Veli veti identiteetin. Tässä Rassia otellaan ja... Pitäisikö sitä mennä röökille? Missä on Kristiani? Mä sen löysin. Pelaamassa. Voi vittu, mä olin onnettu. Pelaa Santun kanssa Rainbow Six Siege. It's Race in the house. So basically I just came from fucking some bitches, right? It is what it is, man, but we got the... Swear to God, it's very good, very loud. Like the females when they're with me, and yeah, I get no bitches, by the way. Mitä ostit? Onko Magic Tin? Ne punainen, se on aika pro. Nyt lähti testiin ne siniset, jotka ei ole niin apu. Itse asiassa pelästyi, että se kerran meni rikki, mutta se ei ole nyt mennyt. Mitä on professional raw dogger. En oo käyttänyt kortsua kertaakaan elämässäni. Yritin kerran joskus yläasteella laittaa, mutta siitä ei tullut vittuakaan. Miten nää Aika vitu skillissua kyllä. Vittu skillissua, meni ehkä tyli väärinpäin tai jotain. No niin, Ei voi, jos se menee silleen, se on aika vaikea laittaa. No joo, niin olikin vittu. Muna oli vittu pinkki sen jälkeen. Yllättävän ok. Ihan paska. Siis Sony? viikonloppuna. No. Se näytti vähän siltä, että se meni rikki. Jaha, se yhdessä tekee mun puhelin. No. Haha, mikä siinä? Testataan se. Poliitikut. Heitä rööki. Miksi sulla on? Ei Sulla oo. on kirjallisesti just näytit sen. Mulla on 1 rööki enää. Mitä niin oikein tuo? Onko sulla tulta? On. Pitääkin. Niitä on 5. No jos heität 50 senttiä, niin bet. Jos Niin. näkyy. Jastan seudun paras.
It's Tony! Päivän kohokohta. Etsitään skeittilauta. Skeittilauta. No mitä vittua? Voi vittu, se on ollut ulkona koko talven. Päädyimme puistoon. Ja ollut vittu lunta. Ihan vitun turhaa kavettiin tuo skeitti ulos ja... Mut, venä. Nyt on kyllä pakko näyttää Ollia. Volte! Nyt kun mä aloin kuvaamaan, niin ei lähtenyt. Veeti meni jostain tosta. Skeittaaminen meni päin vittua. Mitä ootte mieltä jätkät? Mä heti Olli. Juu. Pitäisikö tää mennä Veetille päin? Mäkin mietin, kun tästä tulee kylmä. Se on vittu näköinenkin. Toni jotenkin pelottaa mua just nyt. Aivan. Laitellaan vielä sofa. Ei vittu Rasse! Todistusaineistoa jäljellä. Siis röökehän tässä vaan on. Pitäisikö äänittää vähän? Freeze Gang hoppaa just studiolle. Täällä tässä nopeet olliet vielä. Godzilla vastaa King Kong 3. Godzilla ja King Kong vastaa Toni. Kumpi voittaa? En mä tiedä. You tell me. Minä totta kai. Okei, nyt otetaan debate. Kumpi voittais? Toni vai King Kong ja Godzilla, niinku samassa tiimissä? Mut Toni käy salilla. Totta. Toni käy salille. Paljon sä nostit penkistä? 70 ainakin. Tiedättekö ketkä ei nosta 70 penkistä? King Kong. En oo nähnyt. Ei oo penkistä. En oo nähnyt. Mä oon nähnyt, että Toni heittää sen. Mä en oo nähnyt, että King Kong heittää. Toi niin totta. Veiti, do you even skate? Do you even skate? Okei, he even skates. He skates vittu. Se vetää paremmin Ollia kuin minä ja mä oon vittu yrittänyt tota säälittävää temppua vittu varmaan 2 vuotta. Veiti ei lopeta. Siis Veeti, sä vittu aloitit tästä. Kyllä se on se puokkia. Joo vittu. Se vetää Ollia. No joo, nyt se menee vähän. Nyt se menee takaisinpäin, juoskaa. Mitä? Mä sanoin, että sä tuut takaspäin vittu. Eikä... Ja nyt on vaan. Me niin hypitään itsemme tästä studiolle. Tänne itse asiassa me varmaan kävelleen Veeti hyppii tästä koko... Se kuuluu Freeze Gang Top MCs vittu. Razy and the K-Brand. Tässä on matkalla himaa mennä tänne Minecraft Teveltä. Nyt vähän bunnyhoppia tästä. Oi vittu. What the fuck? Onko tää tässä? Löytyi meinaa ne. Joo. Kypärä. Lasit meni päin vittua. Hyvästelemme Aaron tältä päivää. Tältä vittu. Ja itse asiassa otetaan closer look to Aaron. Että sen menopelin esittelyvideo. Rekkari en muuten näytä. Alana. Juu, en mä.
Okei. Vittu, onks sä kuvalet? No lähettääkö? Mulla ei oo kypärä kiinni! Aha! Mulla ei oo kypärä kiinni! Oi!